Suomi 237 kehä. 2007. Joo, tosiaan tää potilas itse soitti tänne, ei ole kyseisessä osoitteessa. On tällä hetkellä Jyväskylän satamassa ja hakeutuu sieltä keskussairaalaan. Peruutus teille, ambulanssi tietää. Joo, ollaan kohteessa ja tieto tuli sitten meille auringonvalossa tapauksessa. Erikoismyteen. Lalhassa asemalla. Saana, jos siellä on ihminen siellä korissa, niin... Oot sä kuva? Joo. Joo. Jää, Kirvi Peikkolo, niin ollaan täällä Nuutissa Nuutinkorven tiellä, niin onko tarkemmin nyt sijaintista kuumailmapallosta? Tästä näköjään. No, kyllä uudelleen ilmoittelin sanoa, että hänen mielestään ei enää näy, että puhelu lopetettiin, se oli tyhjentynyt, mutta kertoi, että ihan siellä Nuutin omakotitalon alueen perällä, missä alkaa synkkä messikkö, epäilit osa, että Nuutin tie, Elovainan tie. Haukkamäen sieltä itse soitteli tää ilmoitti, että se oli tullut joku toinenkin henkilö, mikä oli nähnyt saman. Joo. Mä tiedän joo. Mitä ilmoittelun lennättäjiä löytyy netistä täältä Jyväskylän alueen? Muista sitä, mikä firma se oli, että jos saatte selville, niin soittaa siihen numeroon, mistä voi kuumailmapallon lentoja tilata, niin vois kysyä, niin ainakin viimeksi kun oli tämmönen tapaus, niin mä soitin semmoisen numeroon, niin sieltä selvisi sitten nopeiten se, että heillä oli yhteys siihen lentäjään. V31. Joo, älä katsoa yhtään numero.